Täällä taas sataa, kun mun pitää kuvata. Tervetuloa uuden videon pariin. Mä halusin tänään puhua teille vähän tän Mersun kohtalosta, nyt kun meille syntyy esikone tossa keväällä. Plus sit mä haluan kokeilla yhtä autoaiheista laitetta, joka mulle lähetettiin. Mut jos me nyt mennään suoraan aiheeseen kulkematta lähtöruudun kautta, niin kyllä Mersu tulee lähteä vaihtoon. Meillä on oikeastaan 3 syytä siihen, että miksi tää vaihdetaan. Ja mä tuun oikeastaan varmaan kohta puolenkin laittaa tän myyntiin. Ja sit hankitaan ehkä joku väliaikainen auto nyt syksyksi. Ja siis ensimmäinen syy, miksi auto menee vaihtoon, on meidän sijainti. Koska mehän asutaan nyt Iidan kanssa Lauttasaaressa ja me mahdollisesti muutetaan vielä lähemmäksi ydinkeskustaa, niin tää auto tällä kulutuksella ei ole ehkä ihan se paras, jos ajaa enimmäkseen kaupunkiajoa. Ja sit toinen syy, miksi tää auto lähtee vaihtoon, on tilan puute. Koska tämähän on porrasperä, tää C-sarjalainen, ja tässä ei ole niinku riittävästi tilaa meille. Joo, tonne saa oikeastaan rattaat mahtumaan tonne takaboksiin, mutta sen jälkeen tonne ei mahdu yhtään mitään muuta. Ja penkitkin pitää kaataa, jos haluaa jotain ekstraa mukaan, ja sit saadaan jättää joku henkilö sit kimaa, jos me lähdetään mökille. Ja kolmas syy, miksi auto menee vaihtoon, on tän käyttökustannukset. Mä aion käydä vähän myöhemmin tässä videossa läpi, että paljon tää maksaa niinku kuussa tämmönen auto, mutta nyt me voidaan hyppää oikeastaan tämän videon sponsoriin. Tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Karlin kanssa, joka on keksinyt tämmöisen aika monipuolisen auton diagnostiikkatyökalun. Karli toimii tosiaan melkein kaikkiin automerkkeihin, missä on OBD2-portti, ja automerkit, jossa on laajimmat ominaisuudet Karli-appissa on BMW, Mini, Volkkari, Audi, Seat, Skoda, Mersu, Toyota, Lexus, Rellu, Dacia ja Mitsubishi. Mut pikimmittä puheitta, lähdetään etsiä joku sopiva auto, että me päästään tätä kokeilemaan. Tosiaan me löydettiin ihan täydellinen koekaniini testaa tätä Karlin sydämiä tänään, koska hän on BMW ja hänellä on moottorivikavalo. Joten otetaan nyt tää kapula käteen ja mennään kattoo, että saadaanko se valoveke ja mitä muuta me löydetään hänestä. Siis tää on aina yhtä vaikeet. No ja sitten hänet laitetaan kiinni autoon. Avataan Karlin appi ja yhdistetään auto puhelimeen. Näkymä näyttää nyt tältä. Näyttää ihan oikealta, tuossa on oikea auto, oikea vuosimalli. Sitten täällä on nyt aika paljon kaikkea. Lähdetäänkö tosta customizationista liikkeelle? Voidaan tehdä jotain muokkauksia. Nyt hän tarkistaa, mitä kaikkea tälle mallille voi tehdä. No niin, eli tää löysi 6 ECUta, mitä pystyy muokkaamaan. Okei, no iDrive kuulostaa ehkä ihan ok tutulta. Readout. Tää oli siis 1 6 menusta. Okei. Täällä on niinku vähän juttuja, mitä voi tehdä. iDrive Start logo. Mikä laitetaan? Haluiskohan Sander ton Rolls-Roycen vai Minin? Tai BMW Christmas. Laitetaan Rollsi tosta. Sitten tässä voi vaihtaa auton soittoäänen. Nice. Ja pistää vielä tosta Video Playback from iPhone päälle. Koodataan nää. Joo, ine. No niin. Tää auto vaihto merkkiin noin helposti. No niin, coding was successful. Ok. Mä en nyt jaksa lähteä koko tätä menuuta läpi, niin mennään eteenpäin. Mitä mennään seuraavaksi? Mennäänkö kattoo paljon tää auto on ajettu? Vähän kaikkea maailman dataa. Katsotaanko kilometrimäärä.
Tää on nyt ajettu 114 500 kilsaa, eikö? Tähän vuoteen saakka noin 12 722 kilsaa vuodessa. Tässä löytyy nyt kaikkea tämmöistä dataa koskien kilometrimäärää ja entisiä omistajia. Tää oli kai semmonen niinku käytetyn auton menu. No sitten katsotaanko, mitä tää huoltosysteemi kertoo tästä autosta. Okei, tässä pystyy niinku laittaa esimerkiksi, että mä vaihoin öljyt toi päivä. Sitten tää tulee huutaa mulle, että milloin mun pitää vaihtaa seuraavan kerran. Okei, no tää on niinku semmonen manuaalinen oma huoltokirja periaatteessa. Okei, katsotaan moottorin live-dataa. Nyt toi moottorin vikavalo hävisi tosta, kun me tehtiin jotain vahingossa. Mut siis Vehicle Systems, tässä on live-data. Katsotaan moottorin. Hei, kato. Sehän reagoi mun jalkaa. Turbo. Siis pystyykö tää oikeesti noin nopeasti livenä lähettää tähän puhelimeen noi tiedot? Aika vaikuttavaa. Sitten meillä ei oikeastaan muuta kuin se moottorivikavalo, mutta se hävisi. Se ei kyllä ole niin perusjuttu, että halutaan moottorivikavalon takas, kun se on lähtenyt veken, mutta nyt se olisi ihan kiva saada. Mut joo, tän appin kautta kyllä löytyy vaikka ja mitä tietoja autosta, ja jos olisi 6 tuntia aikaa, niin varmaan pystyisi saamaan tän auton ajamaan vaikka yhdellä pyörällä, mutta mä en nyt valitettavasti ehditä käydä kaikki tässä läpi. Ainakin mä oon ymmärtänyt, että BMWt on niinku yksi niistä autoista, jota pystyy niinku eniten muokkailemaan ja säätää just esim. Karlin kautta, niin joo. Ei paha. Siitä. Mä oon sit 27. Mun pitää tässä vaiheessa kiittää Karlia, että ne on sponsoroinut tämän videon ja lähettänyt meille tämän skannerin. Se oli oikeasti aika kiinnostavaa nähdä, että mitä kaikkea tämmöisellä palikalla ja sun puhelimella voi muokata. Esimerkiksi tämmöisessä autossa. Mä en olisi ikinä uskonut, että kaikki toi on mahdollista, mutta näköjään on. Ja jos tekin haluatte kokeilla tota itse, niin tällaisen voi tilata Karlin kotisivuilta. Mulla on kaikki nuo lisätiedot tuolla videon alla, niin käykää ihmeessä katsomassa, jos tämmönen teitä kiinnostaa. No niin, mä halusin nyt teille vähän kertoa tarkemmin tosta meidän C43 käyttökustannuksista. Jos joku teistä on joskus harkinnut tommosen Mersun hankkimista tai ihan vaan miettiä, että paljon tommonen maksaa omistaa. Okei, jos me lähdetään vakuutuksista liikkeelle, niin kuukaudessa vakuutukset on noin 130 € tohon autoon. Sitten tullaan bensakustannuksiin. Nyt kun me ajetaan enimmäkseen kaupunkiajoa, niin me tankataan siis kuukaudessa. Me ei ajeta niin paljon, mutta me tankataan kuukaudessa noin 400 €. Sitten totta kai riippuen, jos auto on hankittu rahoituksella vai käteisellä, niin sekin on yksi juokseva kustannus. Mulla on tuossa autossa rahoitus, että mä maksan noin 2 hunttia kuussa. Jos nyt laskee nämä 3 jutut yhteen, niin toi on noin 800–900 € kuussa, joka menee tohon autoon. Ja huom, tähän ei ole laskettu mukaan huoltoja tai parkkimaksuja tai muita juoksevia kustannuksia, niin on toi aika mehevä summa kyllä. Vaikka toi Mersu nyt on lähös, niin kyllä te tunnette mut. Kyllä me joku kiva käyttöauto kuitenkin hankitaan, mutta tässä vaiheessa mun ykkösprioriteetti on meidän asunto. Siksi me saatetaan ostaa tässä välissä joku kauppakassi vaan ennen kuin me saadaan uusi asunto hankittua, koska mä en halua ostaa uutta kivaa käyttöautoa ennen kuin mä tiedän just eikä melkein, että paljon meidän seuraava asunto tulee maksaa. Mutta mä oon jo oikeastaan kattonut mahdollisia seuraavia autoja ja ehkä silleen, että me lähettäis Ruotsiin tai Saksaan hakemaan sellaista, niin... Mut hei, kiitos paljon, kun katsoitte taas videon loppuun asti. Muistakaa pistää peukkuu, jos tykkäsitte videosta, ja me nähdään seuraavalla videolla.